No mun nimi on Mikko Joensuu ja mä oon... ehkä mä muistasin varmaan 5-vuotiaana ensimmäisen kerran innostuneeni musiikista siitä, mitä se teki. Mulle aina musiikki on ehkä sellainen hyvin, niin kuin se monesti ihmisille, mikä tahansa taiteen muoto on jonkinlainen sellainen omien olojen niin kuin outputti tai joku, mitä kautta voi mieltään purkaa. Ja se ensimmäinen pitää sisällään paljon ehkä ahdistusta ja myös masennuksen käsittelyä ja epätoivoa ja tiettyä lohduttomuutta. Ja sitä käsitellään mulle jotenkin luontaisin keinoin, jotka sitten liittyy paljon niin kuin ajatukseen synnistä tai Jumalasta tai mikä juontaa mun niin kuin uskonnollisesta taustasta. Ja sitten tämä toinen levy käsittelee, tai siihen on purkautunut ehkä sellainen tietynlainen vapautuminen ahdistuksesta ja masennuksesta ja ylipäätään sellainen elämän ilon löytäminen. Ja sitten samalla siihen sattui taltioitumaan myös tällaista niin kuin prosessi Jumalasta tai uskonnosta tai uskosta luopumisesta. Se ensimmäinen rakentuu, siinä mä halusin asettaa siihen tiettyjä rajoitteita itselleni, että se koostuu pelkästään akustisista elementeistä, mutta että niillä akustisilla elementeillä on pyritty tekemään siitä niin isoa kuin se halutessaan voi olla. Ja se on hyvin ehkä sellaista leijuvaa, maalailevaa country folkia. Ja sitten tämä toinen ehkä pitää sisällään, ne on kappaleina ehkä melko yksinkertaisia, mutta ne pitää sisällään tämän niin kuin saman ehkä gospelinkin ja miksei folkinkin jossain määrin. Mutta sitten se ehkä se, että sillä ei ole ollut mitään rajoitteita, että millä elementeillä se rakentuu, niin se lähtee myös hetkittäin kohti noisea tai ehkä niin kuin orkestroitua melua. Ensimmäisen levyn julkistamistilaisuus oli siis Johanneksen kirkossa Helsingissä ja se oli hyvin hyvällä tavalla omituinen ja outo. Hyvin itselleni yllättävää, että minkälainen tunnelma voi olla, kun soittaa kirkossa ja ihmiset istuu hiljaa ja keskittyy ja kappaleiden välillä, niin ihmiset varoo yskäisyä tai hengitystä. Siellä oli hyvin sellainen harras ja jotenkin tuntui, että ihmiset oli siellä ihan vaan kuuntelemassa musiikkia ja jotenkin se oli, musta se oli hyvin sellainen kollektiivisesti poikkeuksellinen ja yllättävä itselläni.